Suomen perässä reikä. Sun juhlin koska sun on kakka. Herkullista, kullista napataan. My little pony, my little pony. Minä tulen! Jumalauta, saatana! Et pane kaulaa kotikantujani alla, perkele! Hei, sale pustaja sluisis. Äijäskä pöö. Äijä sale sluiba. Onpa hyvät Sinä se kyllä. Le madame, jauho. I know it. I'm sexy and I know. Eläissä Niina siellä, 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 eläissä Niina siellä. Arvaa mitä? Arvaa mitä? Mitä? Hyvän näköinen, oikein tosi hyvän. En todellakaan lähde. Noin jo, en. Ai, tuli tänne varmaan. Onko Pinkie Pie täällä? Eipä taida. Hyvä. Hän ei saa tietää tästä yhtään mitään. Ilman muuta. Palaan pian. Hän on ystäväni. Mistä Twilight ei halua minun tietävän mitään? Nyt hän palasi. Ole hyvä. Kiitos. Ja muistakin, älä sano Pinkie Pielle. Hei, Anneli täällä. Oletko tulossa ja voitko käydä kaupassa? Osta koiralla haukkupapanoita. Se ei tykkää niin paljon. Mitä hermot kestä? Vai eikö ole varaa maksaa puhelinlaskuja? Saatana, tuli sota ja tappaa, jos tommoset nilkit.